Sotkamo Jymy ei ollut sitten 90-luvun Kajaanin pallohallissa hallipelejä pelannut, mutta helmikuinen lauantaipäivä toi tähän muutoksen. Voitokkaan sellaisen. Pattijokea vastaan pelatussa ottelussa jännättiin voittajan lisäksi sitä, kuka Jymyn joukkueesta juoksisi kilometrimääräisesti pisimmän matkan, sillä pelaajien piikkitossuihin oli kiinnitetty liikettä mittaava sensori. Yleisön suosikki oli selvä. Kuka juoksee pisimmän? Niilo, no isikin veikkaa Niiloa sitten. Niilo Piiponen. Ja siihen tulee juoksu. Piiponniemi itse ei ollut voitostaan yhtä varma. Niin, no toisaalta pelipaikka sijaitsee hyvin kaukana kotipesästä. Sisävuoron jälkeen aina pitää sinne siirtyä. Mutta sitten taas vaihtotilanteessa ei tule siirtymisiä ulkokentällä. No, aika lailla samassa paikassa sitä tulla seisottaa, että toki siellä tulee myös liikettä, mutta esim. Immut ja Antit vaihtelee sitten taas paljon tuolla ulkovuorossa paikkoja ja siinä tulee sitä matkaa. Sisäpelissä juoksin jonkin verran tänne, että saatan olla siellä ehkä podiumilla ainakin. Nyt tuli kilometriä. No kyllä, kuinka ollakaan, Piiponiemen arvailut osuivat oikeaan. Päivän voittokamppailu juoksumatkan osalta käytiin Immo Rautiaisen ja Antti Hartikaisen välillä. Hartikainen vei tällä kertaa pisimmän korren ainoastaan 100 metrin erolla taakse jääneeseen Rautiaiseen. Markus Tuikan, Janne Hyvösen ja Kosti Rautiaisen lukemat tiputtivat Niilon vasta kuudenneksi. Pelin poikkeuksellisen lyhyt kesto, tunti ja 40 minuuttia, jättivät tulokset oletettua pienemmiksi. Juoksurikas ottelu päättyi lopulta Jymyn voittoon suoraan jaksoin 2-0. Ensimmäisen jakson päätyttyä 4-1 ja toisen 5-0. Seuraavan kerran Jymy pelaa viikon päästä lauantaina, niin ikään Kajaanin pallohallissa kello 13, jolloin vastaan asettuu Kempeleen Kiri. Erittäin mielenkiintoinen joukkue.